1000 euroa. Tää Apple Watch maksaa yli tuhat euroa. Mutta onko se sen hinnan arvoinen? Tämä on mun Apple Watch Ultra-arvostelu. Mm -hmm. Eli kyllä tämä Apple Watch Ultra on paljon kalliimpi kuin normi Apple Watchit. Ja oikeastaan paljon kalliimpi kuin mikään muu Apple Watch, jollei ei oteta huomioon vuoden 2015 kultaista Apple Watchia, joka maksoi yli 10 000 euroa. Se jo ehkä olikin vähän liikaa, mutta tota, Apple Watch Ultra, onko se sen hinnan arvoinen? No ihan ikään voitaisiin puhua siitä, että mitä eroja tässä on normi Apple Watchiin. Tässä on oikeastaan neljä isoa eroa normi Apple Watcheihin. Ja ne on sen muotoilu ja kestävyys, akunkesto, näyttö ja toimintopainike. Ihan ekana, jos aloitetaan tällä muotoilulla. Apple Watch Ultra on tehty titaanista, tausta ja se on tavallaan paljon karumpi kuin normaali Apple Watch, mutta tämä muotoilu on itse asiassa yksi syy, yksi isoimpia syitä, miksi mä henkilökohtaisesti ostin tämän Apple Watchin. Koska jos rehellisiä ollaan, mä en ole niin sanotusti tässä kohderyhmässä tälle kellolle, mutta mä tykkäsin todella paljon siitä, mitä tämä kello näyttää ja myös tästä muotoilusta. Eli vaikka tämä muotoilu on suunniteltu kestään extreme käyttötarkoituksia, Mun mielestä muutkin voi hyötyä siitä ja tykätä siitä myös ihan muutenkin. Mutta toki tää on ihan makuasia, asia, joidenkin mielestä tää on varmaan tosi rumakella, vähän niin kuin AirPods Max-jako mielipiteitä, joidenkin mielestä niin kuin mun, ne oli tosi hienot kuulokkeet, joidenkin mielestä taas tosi rumat. Makuasiat on makuasioita. Toinen iso juttu, mikä sai mutostaan tämän kellon, oli tämän akun kesto. Eli tässä on tosi paljon pidempi akun kesto kuin normaalissa Apple Watchissa. Ja tämäkin on sellainen juttu, mikä on alun perin suunniteltu Extreme-käyttötarkoituksiin, kestään olosuhteita Mutta ihan jokainen ihminen voi tietenkin hyötyä pidemmästä akun kestosta niiden elektronisessa tuotteessa, varsinkin älykellossa, jota on vähän älystävää varsinkin esimerkiksi jonkun tämmöisen viikonloppureissun aikana ladata. Nyt sä voit lähteä just semmoiselle esimerkiksi viikonloppureissulle, ja tämä kestää kaksi kolme päivää yhdellä latauksella helposti, jos et sä käytä mobiilidataa. Ja itse asiassa voit käyttää tätä 2-3 päivää öineen. Eli sä voit käyttää yöllä unen seurantaa, ja päivisin käyttää kaikkia ominaisuuksia ja silti se kestää sen 2-3 päivää. Eli se on kyllä tosi iso parannus normi Ja se on vaan semmoista mielenrauhaa, että sun ei tarvitse ottaa laturia mukaan välttämättä, jos sä lähdet just johonkin reissuun pariksi päiväksi. Tai ihan vain, jos sä et halua ladata tai unohdat ladata, ei ole mitään ongelmaa, koska tässä kestää akku paljon kauemmin. Ja kuten sanoin, erityisesti sille kohderyhmälle suunniteltu, kaikki voi kuitenkin sitä hyötyä. Sitten on tän näyttö, joka on 49-millinen, ja siinä on jopa 2000 nittiä kirkkautta, joka on tosi paljon isompi kirkkausmäärä, mitä normi Apple Watchissa on. Ja se vaan tarkoittaa sitä, että se on esimerkiksi kirkkaana päivänä ulkona niin paljon helpompi nähdä. Ja jälleen kerran, tämäkin oli varmasti suunniteltu tilanteisiin, missä me normi-ihmiset harvoin ollaan, mutta ihan jokainen voi hyötyä tästäkin ominaisuudesta, vaikka tämä onkin Apple Watch Ultra. Ja itse asiassa melkein kaikista näistä Apple Watch ultran ominaisuuksista, näistä ultra-ominaisuuksista, niin musta tuntuu, että melkein kaikista niistä voi hyötyä ihan normikäyttäjä, vaikka ne onkin suunniteltu ehkä vähän erilaisiin tilanteisiin alun perin. Yksi juttu, mistä mä en ole hirveästi hyötynyt, mikä tässä on, on tämä toimintapainike. Siihen voi laittaa muun muassa taskulampun, ajastimen, pikakomenon, moni muita asetuksia, mutta mä vaan en ole löytänyt itse omaan käyttöäni niin hyötyä sille. Toki on siisti olla tämmöinen hauska Oranssi tuossa, mutta en oikeastaan ole hyötynyt sit millään lailla. Tää on ehkä ominaisuus, mistä vaan ne kohderyhmän ihmiset voi oikeasti hyötyä. Eli yhteenvetona, tämä on tavallaan niin kuin paras Apple Watch kaikille, vaikka sitä ei olekaan suunnattu kaikille. Mutta se juttu on se hinta. Eli mä kysyin alussa, että onko tämä tämän hinnan arvoinen, ja se riippuu ihan susta. Niin kuin mä monesti sanon näissä arvosteluvideoissa, se on susta riippuvaista, koska ei ole mitään mustavalkoista tilannetta, missä tämä joko on rahan arvoinen tai ei ole. Mä voin vaan sanoa sen esim. että normi Apple Watch SC-llä pärjää lähestulkoon jokainen tosi pitkälle. No varsinkin Apple Watch Series 8 esimerkiksi pärjää vielä pidemmälle. Aika harva tarvii näitä ominaisuuksia, mitä tässä on. Mutta toisaalta jokainen voi niistä kyllä hyötyä. Eli pidempi akunkesto, kesto, sä voit hyötyä siitä ihan varmasti. Kirkkaammasta näytöstä on tuskin haittaa ja niin edespäin. Mutta se juttu on, että kannattaako sun tätä ostaa, ja mä en voi oikeastaan siihen vastata, ja se ei ole oikeastaan tämän arvostelun tarkoitus. Tämän arvostelun tarkoitus on antaa mun mielipide, mun kokemus, mun näkemys. Ja sitten sä voit verrata sitä omiin tarpeisiin ja vähän niin kuin itse arvioida, että onko tämä sulle hyvä ostos. Mä voin henkilökohtaisesti sanoa, että mä en olisi tarvinnut tätä, mä olisin pärjännyt Apple SCLä, mutta se ei tarkoita, että mä en olisi syötynyt näistä ominaisuuksista. Eli ottakaa se, miten otatte. Onko se vörtti vai ei, se on ihan oma näkemysasia ja joillekin tää varsinkin tulee olemaan tosi vörtti. Mut kuten sanoin, suurin osa kyllä pärjää varmasti ihan Apple SCL. Joka tapauksessa, jos sä ostat tän Apple Watchin, sä et tuu pettyyn siihen. Se on ainakin varmaa. Mut hei, tää oli tässä. Kiitos katsomisesta. Me nähdään taas erittäin pian seuraavan videon parissa. Se on moro!